No niin, me ollaan täällä Mäntsälässä kuvaamassa tällaisia vanhoja ajoneuvoja. Aloitetaan tästä näin. Onneksi aurinko meni vähän pilveen, niin ei häikäse niin paljon. Samalla kun nyt vanhemmiten. Ei täällä ihan kauheasti kyllä ole väkeä, mutta että kuvataan ne kaikki, mitä täällä nyt sitten on. Tuossa on hirveä vesillä, että se pitää kiertää. Tää on tässä vähän niin kuin näin päin. Näin päin ja säädetään tätä vähän näin. No niin, sisu on tässä. Tässä on tämä oranssivärinen. Tää on ranikka. Tässä on tällainen. Hyvä kun aurinko meni pilveen, niin ei häiritty tätä kuvaamista. Tuossa on joku laite mikä on päällä, niin tässä on tällainen vihreä. Tää on Mersu. Mennään vähän kauemmas, nähdään paremmin. Näin. Noin. Vielä eteenpäin. Tässä on tällainen. Täällä on taas jälleen tällainen sisu. Käännytään näin päin katsomaan mitä täältä löytyy. No, se on varmaan kun täällä ei ole vielä paljon autoja, kun se on vasta alkoi, niin tulee varmaan lisää päivän mittaan. Tultiin nyt ekana kuvaamaan, niin ei ole ihmisiä niin tunkoa. Tällainen. Tämä. Tässä on hienon näköinen tää punainen auto. Tässä on polkkari. Sitten tässä on tämmönen. Tämähän on hienon näköinen. Täällä piti olla vain sellaisia vanhoja autoja, mutta onko nää nyt niin vanhoja? Tässä on Mersu. Tällainen joku auto, en tiedä mikä. Sitten tässä on tämmönen. Näin. En tiedä oikein mitä nää on. Mennään vähän tänne pitemmälle. Tässä on kahvila. Ja mä aloitan tuolta lopusta. Ei täällä väkeä kyllä kauheasti kyllä on. Ja vähän aikaa. Joudun vähän säätämään tätä. Sori nyt kun tämä kuva vähän heiluu. No ihmiset väistäis vähän. No. Mennään tästä takaisin päin sitten.
Katsotaan mitä täällä on. Volvo. Tää on hieno tää keltainen tässä. Tämä. En mä näitä merkkejä tiedä. Toi on Volvo kuitenkin. Mä en taas tiedä. Mikä se on? Ei viittis hirveästi noita ihmisiä kuvata. Täällä on alkanut jo väkeäkin tulemaan aika paljon. Volvo. Tämmönen. No, tota ei pysty kukaan, hän on väki edessä. Tää. Tässä on nämä autot, mitä on. Tässä on muutama traktori, niin mä kuvaan ne sitten vielä. Niin tämä on käytetty läpi, mitä tässä on. Enempää nyt kun ne Joo, mä taidan lopetella tämän kuvaamisen. Tää nyt on menty läpi ja toivottavasti nautitte videosta ja toivottavasti se näkyy ja toimii niin kuin pitääkin. Moikka kaikille!